No niin, ja oikein hyvää iltaa. Ja nytten, olisiko meillä vihdoinkin tänään jotain kontenttia, mitä olisi tullut tähän videopeliin, josta me niin paljon tykätään enemmän tai vähemmän. Mutta tämä Pokemon on kyllä ollut siis tähän mennessä kyllä niin kuin aivan kammottava omasta mielestä. Mulla oli isot odotukset oli tästä, että tämä voisi olla hyvin mielenkiintoinen. Mutta jos huhut pitää paikkansa, mitä seuraavassa promossa tulee olemaan, niin, tai siis seuraavassa siinä tiimissä tulee olemaan, niin te tuutte näkemään sitten hyvin vihaisen kattimiehen. Ja, mutta siitä lisää sitten aikanaan, kun sen aika on. Mutta tänään meillä on käsittelyssä Mikhail Antonio. Eli 93 pace, 80 dribbling, 90 shooting, 85 passing, 83 physical ja hyvin tavallisen näköiset statsit. Plussana se, että tähän tuo vähän mielenkiintoa, toi 93 physical, mistä mä ite diggaan ainakin. Ja tää ei ole kyllä vaan kovin pitkä pelaaja, ja 4-skillit 3 tähden weak foot, mikä on ehkä vähän pieni huono tässä näin, mutta Antonio, tälläkin on lappuja tässä pelissä, rule breaker taisi olla, ja se tuntuu olevan tämän Pokemon teema, että käytetään samoja pelaajia kuin aina. Mutta joo, kiihtyvyys 89, sprint speed 97, mikä on ihan nice jakauma, eli tälle vaan palloa eteenpäin. Attacking position 95, finishing 94, shot 94, mikä on myöskin ihan täydellinen, koska tää on oikeastaan just tän tyylisellä pelaajalla, ja niin kun just noin 3 statsia on kaikki, millä on mitään väliä oikeastaan. Longshotilla, volleilla, penalteilla, niin paljon tän tyylisellä pelaajalla on mitään väliä, eli oikeastaan tää shooting voisi sinänsä olla niin kuin 94. Passingi ihan jees, kurve ei löydy kovin paljon, eli ei kannata finessiä ainakaan koittaa tällä, mutta muuten short passing 27, long passing 84, ihan ok tämän, niin kuin, tämmöiselle tämän tyyliselle pelaajalle. Dribbling hyvin tasasta, composure 79, mikä on vähän pelottava kieltämättä, se on oikeastaan todella pelottava mun mielestä tässä lopussa, koska, no siis, jos joku nyt ei, mä nyt sanon tän aika usein, mutta jos on joku uusi, joka ei tiedä, niin composure on semmonen statsi, että kuinka helposti niin sanotusti niin kun menee löysät housuun kovan paikan tullen. Elikkä jos sulla on pelaaja, millä on kaikki statsit 99, mutta composure 0, niin se silti todennäköisesti tuntuu todella huonolta, se pelaaja ei tee maaleja ja niin edespäin. Heading 95, Jumping 99, Strength 96, Aggression 93, eli tää on niinku kunnon semmonen tankkipelaaja, ja jos tää pääsee pelaamaan edelleen, niin voi vaan sitten niin kun kyynärpäätä esiin ja työntää sivun pelaaja, että ei tuu ottamaan sitä palloa pois, ja myöskin niin kun kamppailuvoimaa löytyy myöskin kulmissa ja kaikessa. Tämähän ei tosiaan ollut kovin pitkä pelaaja, joten siitä vähän miinusta niin kun tämän fyysisyyden puolesta, että jos tää olisi vähän pidempi, niin silloinhan taisi ihan käsittämätön, mutta tää on jopa ihan kohtalaisen mielenkiintoinen loppuomalla tavalla. Siihen päälle vielä Flare, Power Header ja Giant Throw-in, eli jaksaa sitä palloakin viskostyylin kentän päästä päähän. Mutta niin, en mä tiedä. Tässä pitää kuitenkin muistaa, että tää voi sitä uppia saada, ja mä veikkaan kyllä todennäköisesti, että ainakin 2 uppia tulee saamaan meiltä jokainen pelaaja, joka tässä pukumassa on, koska ne mun mielestä tulee niin helposti. Ja silloinhan tänne statsit olisi vielä niin kuin hullummat, joten ihan solidi vaihtoehto ja hintaa tällä on. 85 squadi ilman informia ja vielä 70 chemia, eli todella halpa on ainakin. Joten tämäkin voisi siis, kun miettii 85 squadi ja tää todennäköisesti saa sen 2 uppia ainakin, niin siitäkin tulee 90. Eli jos ei tykkää, niin tästä saa sen tää niin kuin ok-hinta sen 90 kokonaisuuslapun, minkä voi sitten heittää muualle. Eli ei siinä kauheasti menetä kuitenkaan loppujen lopuksi. Mutta ihan jees lopulta näyttää. Ja tällä tosiaan on toinen SBC, minkä mä kävin tekemässä jo etukäteen, koska mä tiesin, että tämmönen tulee tänään. Niin eli campaign bag player pick, ja sen takia, miksi mä tein etukäteen, oli sen takia, että siinä kestää yleensä kauan, kun mä teen nää, koska siis se on kauhea painetilanne, kun nää tekee niin kuin tässä videolla, niin mä ajattelin vähän säästää aikaa siinä. Eli siis täältä voi saada OTV-pelaajan, Adidas-pelaajan, Road to the Final-lapun, Headline tai Fantasy Foot Team 1-pelaajan, ja kyllähän tommonen Fantasy-pelaaja tai Road to the Final-lappu kelpaisi täältä. Ja tosiaan tää tiimi on tehty valmiiksi ihan vaan säästämään teidän aikaa, joten submittaamaan vaan ja player pick. Ja mä veikkaan kyllä, että tää on ihan niin kuin yhtä huono kuin yleensä tämmöiset. Eli mä veikkaan, että täältä tulee 2 OTV:tä tai just joku Adidas-lappu, joku Joa Felix ja tyyli joku Boadu. Mä sieltä Boadu taas sulla SBC. No joku, mä veikkaan, että täältä tulee joku Joa Felix Adidas-lappu ja sitten joku OTV-lappu. Mutta mennään katsoa, mitä täältä tulee. Odrigazola ja Depay. No Depaylla ei kyllä tee mitään.
ihan niin kuin OTV-lappu, mutta voi ehkä uppia saada, mutta tuskin tulee hälyttömästi. Ja Odrigat sulla sentään tästä tiimi ykkösestä, ja tää, en tiedä kuinka paljon pelaa tuolla, mutta veikkaisin, että voisi saada jotenkin yhden, kaksi uppia ehkä mahdollisesti. Joten ihan jees, siis olisi voinut olla huonompikin. Sanokaa hei, mitä te saitte tästä näin, koska tää on mielenkiintoinen tietää, että mitä tämmöisestä tulee. Mutta tekisin toisenkin, että pystyy kaksi tekemään, jos voisin, mutta mulla ei ole informeja klubissa enempää, joten joo. Mutta näköjään tää nyt jäi tähän jämähtelemään tämä meidän FIFAmme, joten tässä on hyvä aika hypätä tuonne Footbiniin katsomaan tuota meidän lappuamme, heti kun mä vaan täältä löytäisin oikeat näppäimet, milloin päästään teidätkin mukaan tänne chiikailemaan. Elikkä näin ja joo, elikkä Mihail Antonio tossa ja Breakout SBC näköjään myös missä Prime Electrum Players paketin, joten se on ihan jeesi. Antonio on hyvin vastaanotettu, joten siitä ihan jees, mutta kautta Antoniota. Ja tosiaan tälläkin tää 84 lappu on jo, ja tää on saunakkeen tää uusi lappu, niin 6 pacea, 2 shootingia, 7 passingia, 5 dribblingia, 4 defendingia, 14 fysikalia. Elikkä ainakin tankimaks on tätä tehty. Ja kun te katsottiin tätä lappua, niin 4 tähän skillit, 3 tähän weak foot, 178 senttiä pitkä, mikä on tässä ehkä se isoin sinänsä niin kuin sääli. Mutta. Mitähän chemstyle tämmöiselle keksis? Tosiaan longshoteista ei ainakaan mitään hyötyä. Pace voisi olla ehkä, itse asiassa mulle tuli mieleen haavekki. Haavekki voisi olla nostaa pacea, nostaa shootingin, nämä kaikki avainstatsit 99, ja sitten nostaa strengthin, aggression 99, jumpingin valmiiksi 99. Tämä voisi olla ihan kova, tai sitten olisikohan joku maestro. Tämäkin ottaa ihan jees, sieltä ihan jees, mutta en usko, että ihan sopiva finisher ehkä, nostaisi agilityä ylöspäin, nostaisi vähän balanssia ylöspäin, nostaisi dribblingia myöskin. No, sniper on sielläkin hauskan näköiset statsit, tämä nostaisi toi shootingiakin hyvin, mutta ainakin tähän mennessä kyllä mä sanoisin, että toi haavekki olisi se mun valinta. Katsotaan, mitä ollaan äänestetty niitä. Eniten on sitten Engineä. Mielestäni Engine on vaan niin tylsä valinta hyökkäjälle. Niin kuin joo, se kasvattaa tämän balanssin ja agilityin hyvin, mutta jotenkin vaan tylsä chemstyle sinänsä, mutta ihan ymmärrettävää kyllä, että tämmöisenkin voi tälle heittää, joten joo, ihan jees SBC, ihan jees SBC sinänsä, ja tosiaan multa on tulossa se video, missä mä teen mun oman pyromojengin, joten kannattaa sitä odotella, ja se tulee heti, kun mä saan sen kasattua yhteen, ja mun mielestä se on kyllä parempi pyromo kuin yksikään, mitä EA on ikinä julkaissut, joten joo. Mutta joo, eiköhän palata sitten, kun tässä on kontenttia tulossa ensi kerran ja tsiikaillaan sitten, miten hommat kehittyy ja toivottavasti tämä pokemon sitten jotain hyvää tuo tähän. Ja muistakaa tosiaan kommentoida, mitä te saatte tuosta pikistä, josta teitte. Ja ei muuta kuin kiitos katsomisesta ja hei hei.